Kun mä ajattelen feminiinisyyttä ja maskuliinisuutta, niin ne kuulostaa jotenkin semmoisilta hassuilta, noloilta, vanhanaikaisilta kliseiltä. Vähän niin kuin jonkun huonon sitcomin hahmoilta. Ja mä mietin, että onko meidän pakko yrittää uudelleen määritellä maskuliinisuus vai voitaisiko me vaan unohtaa maskuliinisuus ja feminiinisyys ja olla vaan ihmisiä. Eikä pelkästään ihmisiä, vaan eläviä olentoja, jotka sattuu nyt tällä kertaa olemaan ihmiskehossa. Ja jotkut toiset elävät olennot on toisenlaisessa kehossa, niin kuin eläimen tai kasvin. Ja me kaikki ollaan kuitenkin yhtä arvokkaita. Ja siksi meidän pitäisi oppia kunnioittaa ja rakastaa toisiamme riippumatta siitä, millaisessa kehossa me tällä hetkellä asustellaan.